Voimatas on Eeva, terve. Tässä videossa mä ajattelin esitellä meidän hevosavusteiseen työskentelyyn tai hevosihmisille liittyvät materiaalit, mitä meillä on. Ja mehän tehdään tosi paljon yhteistyötä Hautalan Pauliinan kanssa, joka on Latvarellin yrittäjä. Hän on kuvittanut meille tämmöiset voimalaukkakortit, eli vuorovaikutusta tukevat kortit niille, jotka rakastavat hevosia, tekee töitä hevosten kanssa, ohjaa muita oppimaan hevosista tai tarvitsee kuvia keskustelun tueksi hevosavusteisuuteen liittyen. Näihin on 60, mutta 56 yksilöllisesti kuvitettua tai maalaamaa korttia. Mä vähän näytän näitä, koska nämä on niin ihania mun mielestä. Täällä on tosi paljon haettu erilaisia tilanteita, mitkä liittyy hevosiin ja hevosharrastukseen tai hevosten kanssa yhdessä olemiseen ja vuorovaikutukseen. Myös se paskan lappaminen, joka on ehkä se hevosavusteisuuteen tai hevosten pitämiseen liittyvä, ei ehkä niin herkullinen asia. Et kaikki ehkä haluaisi enemmän ottaa tämän hoidon ja tämmöiset mukavat jutut, mutta siihenkin liittyy myös paljon erilaisia tunteita ja kokemuksia. Mä vähän vilautan. Tää on aika iso pakka, mutta täällä on tosi laaja skaala erilaisia kuvia. Just luotu sen takia, että pystyy hyödyntämään tosi monen tyyppisissä tilanteissa. Ja näitä voi esimerkiksi rajata, ottaa vaan osan tai sitten nostaa näistä tietyn kuvia. Sitten yksittäisiä kuvia keskusteluun. Mutta näillä saa tosi hyvää jutun aihetta esimerkiksi rajoista tai pakotteista tai kehosta tai muista tämän tyyppisistä jutuista niin kuin puheeksi sen asiakkaan kanssa. On. Joskus varmaan menee jokaisella meistä eläintenomistolla myös hermot siihen omaan eläimeen, jos tuntuu, että joku asiat ei suju niin kuin me ollaan ehkä ajateltu. Näitä on vielä muutama. Nämä on tosiaan kaikki käsin maalattuja ja niistä painoksi tai painotiedostoksi vietyjä. Nämä on hyvin tämmöistä käsityönä valmistettuja. Täällä oli vielä tämä viimeinen. Sopii oikeastaan mihin tahansa talliympäristöön tai ihmisille, jotka on kiinnostuneet hevosista. Näiden kaikki takapuolet on samanlaisia. Tämä on tämä sama hevosen kuva. Yksi, mitä myös hevosavusteisuudessa tai eläinavusteisuudessa ylipäätään voi hyödyntää, on nämä meidän tunnevoimakortit. Tämä on meidän mallipaketti, että täällä on näitä ylimääräisiä tarroja. Mutta tämä on taas valokuvasetti. Tämä on tehty yhteistyössä Oivallusvaaran ja Kotatulen kanssa joskus useampia vuosia takaperin. Täällä on postikorttitausta, mutta täällä on sitten ihan myös muita eläimiä. Täällä on myös aika monta ihan heppatoimintaan liittyviä kuvia. Ja just tämmöiseen ehkä vuorovaikutukseen ja sosiaalisiin tilanteisiin liittyviä teemoja saa näiden korttien avulla tosi hyvin nostettua keskusteluun sen asiakkaan kanssa. Kun aina kaikki ei mene ehkä ihan niin kuin toivoisi. Jes, tässä oli nämä meidän omaa tuotantoon olevat tai hevosavusteisuuteen liittyvät kortit. Mutta sitten myydään myös jälleenmyyntinä näitä Katariina Alangin ja Katja Hannulan hevosen viisauskortteja. Nämä on meillä jälleenmyynnissä, mutta on myös aivan ihanat tämmöisiä erilaisia rooleja, mitä hevosella on. Täällä on esimerkiksi vapaa taistelija. Kun etsit vapautta, älä etsi kaukaa. Aloita itsestäsi vapautus. Vapautesi alkaa sinusta. Eli tämmöisiä vähän erityyppisiä hevoskortteja, mutta sopii tosi hyvin hevosihmisille vaikka lahjaksi tai ihan hevosavusteiseen työskentelyyn. Jes, kiitti. Moi!